Moi. Moi, miten sulla menee? Ihan laadukkaasti. En mä sitä tarkoittanut. Mä kysyn, että miten sulla menee? Vähän nihkeästi. Kone tilttas. Ihan oikein. Se imuroiminen on laitonta. Aha, ja itse teet eläinkokeita. Mä oon vähän miettinyt. Niin. Että miksi sitä aina käytetään hiiriä? Onhan ne ihan samanarvoisia eläimiä kuin vaikka hevoset. Niin. Se on kyllä vähän outoa. Hiiret ei kyllä maksa mitään, että se johtuu varmaan siitä. Niin. Ihan kun mä olisin lukenut jostain, että hiiret on myös vähän älykkäämpiä. Tai että ne oppii nopeasti. Joo. Hiiret on kai jotenkin myös kestävämpiä. Että niillä on samalla immuunijärjestelmä kuin ihmisillä. Niin. Koska sulla alkaa työt? Mitkä työt? Et sä enää oo siinä pizzassa, pizzahatissa? En oo enää pizzahatissa. Kyllä kannattis hankkia töitä, kun... Se on vähän hankalaa. No eihän mä käyn nyt paljon rahaa tee. Mut saa nyt ainakin vuokran maksettua ja... Mut tota, jos haluaa vaikka jotain autoa ostaa, niin kyllä sitä... Mähän voi vaikka imuroida auton. Et sä ymmärrät, että mä voin sietää tuommoista lain piittaamattomuutta. Sä oot mukaan jotenkin cool. Mä en voi sietää tuommoista lusmuilla. Sä oot niin kauan imuroinut ja sun pitäisi oppia päästä pois siitä. Mä oon aina luullut. Itoota kun mengele ja kiduttaa hiiriä. Sä et edes tee mitään muuta kuin tekemistä, kun se on ihan säälittävää. Se on ihmiskunnan hyödyksi. En mä sitä tee pahasta tahdosta. Sä oot tyydytyssä siihen, kun sä oot niin heikko ja se on niinku ihan muutenkin. No mut mä teen kuitenkin töitä. Sä et ees oo koskaan... Sulla on toi perintö ja sä et ees... Sä vaan istut päivät pitkät ja et ees välitä mitään laskuja maksaa. Tommonen... Sä oot tommonen piittaamaton. Nulikka. Ei se on. Se on just sitä. Kuvitteletko sä, että sä oot jotenkin parempi kuin mä? Ja sä oot oikeesti vielä heikko.